Suomessa on vähintään 250 000 ihmistä, joille painettu teksti ei sovi. Painetun tekstin lukeminen ei sovi kaikille, koska ihmisillä on erilaisia oppimisvaikeuksia, jotka voivat hankaloittaa sitä lukemista hyvin paljon. Yleisin oppimisvaikeus on lukivaikeus eli dysleksia, eli siinä tavallaan se lukeminen on hankalaa, se voi olla hidasta, siinä tekstissä ei oikein ehkä pääse eteenpäin, myös tekstin ymmärtäminen voi olla vaikeaa. Samoin sitten lukemista voivat myös muut vaikeudet haitata, esimerkiksi masennus voi haitata tai muut sellaiset sairaudet, joissa lukeminen hankaloituu. Lukemisvaikeuksia voi helpottaa monella tavalla. Äänikirjat on yksi oikein hyvä esimerkki, mitkä mahdollistavat sen tasa-arvoisen lukemisen ja kaikille sen mahdollisuuden sitten päästä siihen lukemiseen ja tarinoihin kiinni, vaikka se lukeminen olisi sitten hankalaa tällä lailla perinteisellä tavalla. Kaikilla on oikeus lukemiseen ja tarinoihin.